Näissä muissa selvitettiin, mitä yhteistä on Piparitalon ja brändin rakentamisella. Molemmista meillä on paljon kokemusta. Kukaan näistä ei valmistu ilman kunnon suunnitelmia. Kun strategiaan käyttää aikaa, niin lopputulos kyllä palkitsee. Ja niin Piparitalo kuin brändikin horjuu, jos sitä ei rakenna vakaalle pohjalle. Arvot kuntoon, kohderyhmä kirkkaaksi ja kunnon kaulitseminen, niin kyllä se siitä syntyy. Kaikki elementit tehdään valmiiksi etukäteen, oli kyse sitten seinistä, tiesteistä, brändikuvista tai savupiipusta. Luottamus ja johdonmukaisuus on brändille ihan sama asia kuin sulatettu sokeri Piparitalon kasaamisvaiheessa. Eli voit sä yrittää menestyä vippaskonsteilla, mutta lopputulos on hutera. Upeimmista taloista jää mieleen ovet, ikkunat ja kaikki ne ihanat koristelut. Ihan samalla tavalla brändistä jää mieleen visuaalisuus, tarinat, äänensävy ja muu kaikki se, mikä ihmisiä koskettaa. Joskus käy niin, että kattosauma jää irvistämään, mutta sekin voidaan peittää kuorutteella myös brändin tapauksessa. Kun tehdään suunnitelmia, niihin on aina hyvä jättää liikkumavaraa. Näin se brändi hengittää ja elää ajassa. Sekä brändi- että Piparitalo-projekteista riittää iloa pitkään ja monelle. Hyvin suunniteltu ja huolella viimeistäänty brändi Piparitalo huomataan ja muistetaan.